Joo, katsotaanpas tässä. Tässä jaksossa niin näitä ahven jikejä nyt, millä nyt pilikillä niin, joka on niinku erittäin tehokas sitten isollekin ahvenelle. Että se junttoo siihen tosiaan, niinku viime pilikkireisulla, niin se junttoo siihen kyllä kuin hullu puuro, että siitä ei ole epäilystäkään. Ja tuossa kun minä kävin tosiaan, niin kairan terottamassa, niin semmoisella miehellä, joka on 25 vuotta tehnyt tasapainopilikkejä ja se on vannoutunut tasapainopilikkiä ollut ja aina vannonut tasapainojen nimeä, niin sekin oli kääntynyt näihin, niin kuin näihin mikrojikkeihin ja tämähän tavallaan dropshot-jikejä. Mutta ne toimii just pilikkimisessä erittäin hyvin, kun se vaakatasossa lepaattaa tämä, niin semmonenkin mies oli, joka on aina tasapainolla, niin kiääntynyt näihin, että niin hyvin se toimii. Ja nämä vienet, niin nämä on 5 senttiä. Tämän pittuus ja tämä on Mikado Tsupame. Tsupame nimeltä, kun sitä on kyselty, että mitä ne on. Niin. Mikado Tsupame ja on nämä. Ja kaikkea on Mikado näitä. Löytyy, värejä löytyy, ahvenen väristä, ahventa ja vaikka minkälaista. Ja sitten nämä jikipiät, noin pitää sanoa, miten nämä on Mikadon näitä Fish Dry, taas olla se tarkka nimi, Fish Dry, muistaakseni. On Fry tai joku semmonen, mutta kuitenkin niin. Ja sitten näitä koukku päätä sop kanssa, nämä on 3 grammaa. 3 ja 4 gramman taittaa olla näitä, niin nämä on kasan Mikadon. Nämä on ihan tehty tähän tarkoitukseen mikrojikkeihin. Ja kesällä sitten, niin kuin sanoin, niin dropshottina. Kansat toimii tämän vennestä jopa pilikkimellä. Ovat suanneet isoja ahvenen murikoita. Iisalmesta sop esimerkiksi halapahallista noita tsupaameja. Mikadolta. Ja Fisfraitakin taisi olla. Sitten Valajärven kartanolla verkkokaupasta, niin sieltä löytyy. Sitten on tämmönen kuin Mikado Sasora. Näkyykö se nyt? Niin tämä on kansa. Tämä on kansa. Tuo on 7,5 senttinen, mutta sekin on ihan hyvä koko. Löytyy vaikka minkälaista. Nuo, esimerkiksi nuo nimenomaan nämä ahvenkuvioset, niin mitä mullakin on tuo ahvenkuvioinen, niin kyllä toimii. Ja sieltä löytyy kasat jotain Valajärven sivulta, niin verkkokaupasta löytyy noita tsupaameja. Mutta noita suosittelen. Suosittelen, että jos haluaa ahventa ja iso ahventa jahata, niin siinä on niin kuin liäke sille kalalle, että varmasti ottaa. Siitä ei ole epäilystäkään. Ja sanoin, että nyt viime reissulla, niin siinä oli semmoinen tilanne, kun meillä on minä en kaikkia reikiä tehnyt tuolla 6 tuuman kairalla. Niin siellä on 4 tuuman kairasta, niin ei sopinut tulemaan. Siellä oli tilanne, että oli ahven kiinni. Iso ahven. Harmitta, kun ei ollut sinne lähettimillä nostokoukkua, niin se jää piästä. Se ei sopinut reijästä, 4 tuuman reijästä tulemaan. Se on ihan kaamea mötkö. Se jää kiinni sieltä, minä näen sen pian, mutta se ei tullut läpi ja sitten se pääsi irti. Ja ihan pikkusen vääntykki se koukku mulla. Vääntö, mutta se ei suoraan mennyt, että se kestää kyllä tuo koukku, mutta siinä tullut sen verran sitä vääntöä, mutta harmittaa vieläkin, kun se ei, ja toista kertohan se ei ota, kun se ottaa pikkusen suupirille, mutta siinä tilanteessa harmitti, kun minä en sitä 6 reikkeä tehnyt, että minä eppelisin painos. Voi olla kilon paremmallekin puolelle se ahvenen paino, mikä on kiinni, että se on hirveä mötkylä. Ja suosittelen koettamaan noita
noita Mikadon jikejä ahvenelle nyt talvella. Mutta se oli tämmönen video näistä ahvenjikeistä talvikalastuksen ja lopetellaan näihin kuviin ja tunnelmiin.